Nythän mä keksin. No niin. No niin. Onko kaikki ok? No onks kaikki ok? Se on hyvä kysymys. No niin. No, olosuhteisiin nähden on. Tiedätkö minkä takia mä tulin käymään? Jotain kato kun Liisa tuli kertomaan, kun Elina oli soittanut, niin kun mä olin tullut metsästä jo, niin sitten se kävi tuossa. Sanoin jotain tästä Swanspottingista. Kyllä. Mä aion huomenna järjestää semmonen pieni muisteluhetki siellä Puukko-Pekan Huomenna. Muistolle. Huomenna 10. Tulisitko? Milläs mä sinne pääsen? Mulla ei ole bussirahaa. Jos mä annan bussirahaa. No sitten kyllä. Kyllä mä mielelläni mä tuun. Meitä on varmaan isompiakin porukka. Onko se siellä Kirkonmäellä vai? Joo. Siellä... Nähdään siinä muistolehdossa, siinä Hautausmaan ja K-kaupan välissä huomenna 10. Ja sen jälkeen kahvit kirkolla. Niin siis Hautausmaan ja K-kaupan välissä. Niin, siinä missä on se penkki. Missä on se muistolehto. Semmoinen muistelupaikka. En mä muista. Sirottelupaikka. No siinä Hautausmaan K-kaupan puoleisessa reunassa. Tää oli sentään... Joo. Se paremmin ottaa ton taustahälyn kuin puheen. Niinpä. Joo, tää La Provenza, niin mä seuraan tätä espanjalainen sarja. Mä oon tiivisti seuraan tätä. No, osaatko sä espanjaa? Mä opiskelin sitä aikoinaan, mutta ne jäi kesken työkiireiden vuoksi. Mutta espanjan kielestä ja espanjasta mä olen aina pitänyt. Silloin joskus aikoinaan mähän kävin Barcelonassa ja Cadaquesissa. Mulla on lentolippu Madridiin. Ahaa. Mutta Näähän puhuu aina Madridista tässä sarjassa. Ne aina käy Madridissa. Pitää päästä Madridiin käymään. Mä en ole yhtään sitä seurannut tuota sarjaa, enkä ole käynyt aikaisemmin Madridissakaan, mutta... Espanjassa kuitenkin olet käynyt. On, mutta se osuu olemaan nyt tosi huono päivä, se kun mä menen sinne Madridiin. Niin mikä siinä on? No se on semmoinen juttu, että samana päivänä on yhdet hautajaiset. Siis missä? Täällä? Kangasalan kirkossa. Jaa. Ja sä oot Madridissa siinä. Kukas nyt on kuollut? Onko se munkin tuttuja taas? On. On vai? No kukas se on? Puukko-Pekka on lähtenyt. Ai Puukko-Pekka, no voi. Mut sillähän oli ikääkin kyllä, mutta mä en tiennytkään, mä oon kuullut Jykästä ja näistä mitään niin tänne. Eikä Elinaltakaan ole kuulunut mitään. No Puukko-Pekkahan on hyvässä roolissa siinä Swanspottingissa. No on. Sehän on yksi päärooleja. No ehdottomasti. Jep, ja siinä on hyvät juttu. Todella. Kirosanoja. Milloinko se Puukko-Pekka lähti? Se on ihan tuore juttu. Se on viime sunnuntaina tosi nopeasti lähtenyt. Ja sen tytär etti mua käsiinsä ja sillä mä sitä Elinaakin tavoittelin. Ja se oli se mun asia, että mä ajattelin, että sullekin tarvii saada viestiä. Niin. Joo. Kotoanko se löytyi vai mistä? Hän ehti olla vähän aikaa sairaalassa. Ahaa, mutta kämpiltä se oli haettu vai? Ei, siellä terkkarissa. Terkkarista oli... Vähän aikaa oli ehtinyt olla terkkarissa. Niin, mutta oliko se itse mennyt terkkariin vai? Joo, tai se tytär oli vienyt. Joo.
Niin, että se oli sen verran heikoissa hapeissa jo. Joo, mä olen kuitenkin hengissä vielä. No sä oot hengissä. Mitä sussa herättää se, että sä oot hengissä? Niin, voisinhan mä olla kuollutkin. Mä pelkäsin, että niin olisi voinut olla. Ai jaa, ihan totta. No, kyllä mä oon monta kertaa ajatellut, että vieläkö me ehditään tapaamaan. No hyvä, että ehdittiin. Niin tuleehan mulla nyt 5. päivä marraskuuta 64 vuotta täyteen. Alkaako sulla vanhuuseläke vai alkaako se vasta 65? Mä laitan eläkepaperit vetämään. No niin. Mites mä? Sehän on niinku... Oon saanut sen nyt hoideltua. Siinä varmaan menee aikaisin, mutta mä laitan ne nyt jo vetämään. Jahka mä saan tässä nämä systeemit muuten kohilleen. Sehän tuo aika paljon turvaa sitten, kun on Niin, eikä mun tarvitse sitten hyppiä tuon työkkärin pillin mukaan. Nythän mulla katkesi ihan vastikään, 11. päivä katkesi tätä kuuta toi työmarkkinatuki katkaistiin. Minkäs takia se meni poikki? Muistikirje täällä. Mä olin menossa Vehkajoen Sannaa mä soitan sille maanantaina, että tässä tilanteessa mä tarvitsin siltä jotain apuja. Mä yritin tiistaina tavoitella sitä. Mä kävin sen tuossa toimistolla Pentosalilla, mutta ei siellä ollut ketään. Oh, joo. Kun se tarvitsisi ajanvarauksen nykyään. Niin, ja sulla ei ole puhelinta. Ei, mutta mä soitan tuolla naapurin Liisan puhelimella. Kun mä soitan maanantaina, kun se on maanantaina, tänään voisi soittaa, mutta mä soitan sille maanantaina. Yleensä se antaa tiistaille ajan. Niin, missäs mun okulaarit on? Niin tää on tämmöistä, mutta mä tiesinkin, että nyt katkee, kun mun olisi pitänyt tätä Anne Mattilaa mennä tapaamaan 10. päivä. No eihän minä sinne päässyt, enkä mä pystynyt soittamaan, että mä olisin perunut sen. Ja sitten mä lauantaina muistin, että ai niin, mun piti soittaa ja perua, mä olisin naapurin Liisalta. No tää on, että työmarkkinatuki on lakkautettu 11.10.25 lukien. Joo. Onko siinä joku työvelvollisuus, joka on jäänyt täyttämättä vai? Mulla oli tapaaminen Anne Mattilan kanssa ja mä missasin sen, niin katkesi toi. Näin pienestä sankin. Tule kanssani, Herra Jeesus, tule siunaa päivän työ. Tule illoin ja aamuin varhain, tule vielä kun joutuu yö. Tule vielä kun joutuu yö. Ja ne tuli kaikki 4 vuoden sisään. Ja jossain siinä sun muuta. 2008-2009. Se on sitä aikaa ollut, kun lapset syntyi. Kun ensimmäisille, kun se ei suostunut ottaa sitä kännykkää. Milka ehti syntyä ja mun poika ja Marion vanhin poika. Ja sitten mun toisen kohdalla mä sain puhuttua sen, että se olisi niin kuin kiva, kun sut saisi aina kiinni ja tietäisi koskaan tullut lapsenlapsia ja kaikkea. Ja no silloin sain sen puhuttua ympäri. Ja sitten varmaan olisiko ollut 2009-2010, kun mä sanoin, että ymmärräksä, me ei voida vauvojen kanssa käydä täällä, sun täytyy muuttaa nyt johonkin pois täältä. Sitten taas sitä lasten kautta on saanut kännykän ja muuttaa. Ja isälle oli, kun tiesi vaan mistä narusta vetää ja milloin, niin kyllä se sitten onnistui.
oltiin tuolla Vesaniemessä oltiin onkikisoissa ja oltiin siellä ja ongittiin ja mä olin hommannut palkinnot ja oli eväät ja kova yritys saada kalaa ja kala ei oikein ollut syömillä. Ja mä olin käynyt Jommun tunkiolta kaivamassa madot koko porukalle aamun varhaisina tunteina. Ja sitten se Pekka tulee sanoa, mä sain kalan ja siellä oli iso savustettu. Oliko se kuha vai siika? Vai lohi? Mutta savustettu kala, se oli tullut varman päälle ottanut ja käynyt hakemassa tuolta kaupan kalatiskistä kalan povitaskuun varmuuden vuoksi. Että me saatiin eväiden lisäksi syödä jo valmiiksi savustettua kalaa. Mä oon lähtenyt täältä aika täsmälleen ja tarkalleen lokakuussa 2017, siitä on 8 vuotta aikaa. Ja on 8 vuotta kyllä ikäväni uskokseni ja Pekkaa, vaan mä ajattelen tosi montaa kerrosta ja teitä ihan jokaista ja sitä, että minkälaisissa asioissa tekin olette antanut mun olla mukana. Mä kiitokset on Pekalle, mutta on myös teille jokaiselle. Niin sukupikana. Mettekö te siihen sillain, että mä saan teistä kaikista? Sitä just opettaa kappale nähty. Paljon torvea vai eli noin kappale sitä väliä aina kirkolla. Joo, kyllä sillain nyt. Muista tasatarkkaan aina kädet näin. Aina. Sen isä oli samanlainen, mä muistan aina lapsena. Kyllä.